No niin, nyt on siis viimeinen päivä täällä. Ollaan Budapestissa, kirkossa. Pystyykö Kurkku sanomaan, mikä tämän kirkon nimi on? Katsotaan tosta lipusta. Matthias Church, Matiaksen kirkko. Okei. Kenen niistä kolmesta Matiaksesta, jotka oli mun luokalla silloin yläasteella? Kyllä mä sanoin Matias Nieminen. Okei. Hippi, tää on nyt sun kirkko, missä me ollaan. Ja tuolla ulkona siis sataa, niin sitä varten mun linssissä on pari vesipisara ja siitä tulee niinku lensflarei. Aika hipsteri. On aika hipsteri, joo. Pystyy tekemään lensflaren tohon lampuun ympärille. Tosi surkeen kylläkin, mut no ihan. Näetkö tuolla noita kynttilöitä on hienosti? Mä zoomaan nyt tohon maalaukseen. Mites olis tonne mosaikkiikkuna? Niin siis, sitä mä just tarkoitin niinku lasimaalaukseen. Missä on kynttilöitä? Tässä suoraan edessä on tommonen, niillä on joku uskonnollinen merkitys, en muista mikä. Okei. Ainahan sitä voi... Tuolla on joku alttari vai? Varmaankin. Siltä näyttää. Tuntuu, että se on 250 forittia, että me sytytään yksin. Ahaa. Musta tuntuu, että mä en pistä 250 forinttia nyt mihinkään. Koitan vähän säästää. On kyllä hienon näköistä, kun tässä on tämmösiä kynttilöitä tälleen rivissä. Se näyttää kamerasta tosi hienolta. Joo. Niin kuin sanoisin, että tää on yksi niistä harvoista tilanteista, missä kameran läpi joku näyttää hienommalta kuin IRL. Joo, mahdollisesti. Tuolla on kans joku alttari. Joo. Zoomaan vähän siihen. Siinä on Jeesus. Kai. Hyvä arvaus ainakin. Joo. Joka 50% todennäköisyys, että se on aivan Jeesus. Mikä tuolla sitten on? Musta tuntuu, että niin, siellä on niin ulos pääsy. Ahaa. Isaarat. Museum Gift Shop. Joo. Museum Souvenir. Ausgang. Pitäisikö me jossain kohtaa löytää tietoinen urheilupalvelu? Mitä? Pitäisikö me koittaa löytää tietoinen urheilupalvelu jossain kohtaa? Siellä ainakin oli ihmisiä tuolla ylhäällä. Tietoinen mikä? Tie urkuparvelle. Ahaa. Tuolla ylhäällä ainakin oli ihmisiä jossain kohtaa. Eli tie tonne Urkuparvelle. Joo, ei tietoinen. Mä kuulin niinku tietoinen. Niinku, se on what? tämmönen. By the way muuten, jos joskus käytte jossain semmosessa paikassa, missä näette, mikä sen kahvilan nimi oli? Costa Coffee. Costa Coffee. Joo. Niin, Costa Coffee, niin se on hieno paikka. Ihan vaan, että tiedätte. Pizzerian nimi Äkäris, mutta se oli kyllä tosi hyvä. Joo, Äkäris on pizzeria. Jos näette sen, niin syökää siellä. Mikäköhän sen nimi oli? Ei mitään haju. Se on semmoisen pikkukadun varrella. Kyllä te sen huomaatte. Jos joskus siis ootte Unkarissa. We give travel tips to possible tourists. Yeah. Yeah, pizza place is also amazing. The only problem is that, like,
I don't think that a lot of people who come to Hungary even go to Hägär. Yeah. But they should. It's a beautiful city. They should. It is a really beautiful city. But don't go to the tiny little tower thing. It's awful. Minaret. Yeah, minaret. Tuossa on kuva Karitsasta. Kai. Eikö toi näytä ainakin Karitsalta? Joo, Minaret. Joo, hyvä. En sentään niinku nollannut itseäni taas. Mä tuppaan aina välillä vähän kutsumaan asioita, miten sattuu, ja sit joku aina osoittaa, että hei, toi oli väärin. Se ei oo oikeesti tommonen. Zoomaan vähän tohonkin. Taidekuvaa. Joo. Toi on hieno. Tommonen maalaus. 6-minuuttinen video tästä kirkosta. Joo. Aika niinku sanoisin, että ihmiset tarvii kyllä kärsivällisyyttä, jos ne meinaa katsoa tän niinku alusta loppuun. Ne 15 ihmistä, jotka katsoo sun videoita. Nyt taidat vähän liioitella. Ehkä Ei vähän, niitä joo. sentään niin monta ole. Jep. Ehkä 2. Ehkä 2 ihmistä. Toinen niistä mä on ja Levis. Siinä on 3. Mä, Levis ja äiti. Onko sulla nyt mitään viisaita loppusanoja Levikselle itsellesi ja mun äidille? Okei, katsotaan, mitäs mä voisin sanoa Leviksellä. Ilmapation pumppaminen on aika vaikeet. Me oltais tarvittu sua täällä. Joo. Levis, saatana.